kattoon takanapäin, enää tasaista nurmikkoa jalkojen alla. Kaksoismestari, tämän päivän lahtelaissankari Jussi Utriainen. Viimeinen pieni kaarros yleisön eteen ja suosion osoitukset ovat mestarin arvoiset, vaikka paikalla nyt ei mitenkään huimaavan paljon yleisö ole, mutta ääntä lähtee kuitenkin niin paljon kuin tämä mies ansaitsee. Ensin lähes 10 sekunnin etumatka Francis Kirvaan 12 kilometrin matkalla ja nyt vielä suurempi ero tämän 4 kilometrin matkalla kakkoseen. Jussi Utriainen maalissa toisen kerran tänään mestarina. Jukka Keskisalo pitää kakkospaikkansa loppuun asti ja Francis Kirva ottaa toisen mitalin tänään. 12 kilometrin hopean jatkoksi tulee pronssimitali. Kim Bergdahl häviää nimittäin 4-5-6 metriä, tulee maaliin neljäntenä. Sen jälkeen Konstantin Kutilainen ja sitten seuraavana maaliin Mikael Talasjoki. Ja katsotaan vielä seuraava kirikamppailu. Siellä käydään aika ankaraa kamppailua seuraavasta sijasta ja taitaa käydä niin, että siinä Aki Mustonen täpärästi päihittää Janne Saarnin. Ja näitä kirikamppailuja tulee vielä monta tämän jälkeen, mutta selvää on, että paitsi tämän matkan mestari, koko päivän suuri sankari on tämä mies, Jussi Utriainen, Lahden ahkera, kahden matkan mestari maastojuoksukisoissa. Yksi oli tänään ylitse muiden, Jussi Utriainen, kahden mestaruuden mies. 4 kilometrin matkalla vieläkin ylivoimaisempi voitto kuin 12 kilometrin matkalla. Hänelle jää tietysti vielä suurempia tavoitteita tämän kauden jatkoon, mutta näitä tavoitteita jää varmasti myöskin muille. Päivän kakkonen lyhyellä matkalla Jukka Keskisalo, pronssimitalisti Francis Kirva. Tästä lähti yleisurheilukausi liikkeelle. Kovia tavoitteita varmaan riittää monille tästä eteenpäin, mutta niihin palataan sitten aikanaan myöskin Ylen kanavilla koko kesän ajan.